Moikka ja tervetuloa tähän videoon. Varmaan näette tämän videon otsikosta tai thumbnailista, että mitä tämä video koskee. Mutta siis pakko ihan ensinnäkin sanoa, että varmaan tosta on jo vuosi. Niille, ketkä ei tiedä, mä julkaisin tasan vuosi sitten tällaisen videon nimeltä Viimeinen lääkisvideo, mun hakutarinani. Nyt on sen videon vuosipäivä ja mä voin uskoa, että siitä on jo vuosi. Ja silloin kun mä tämän videon julkaisin, niin mulla tultiin tosi paljon laittaa viestiä ja kommentoitiin, että voit sä tehdä sitten semmoisen videon, missä kerrot, että oliko tää kannattava päätös. Koska siinä videossa mä olin tosi epävarma ja mä en itsekään oikeastaan tiedä, että mitä ihmettä mä teen mun elämälläni. Mitä mä teen, mihin mä just oon niin kuin lupautunut. Eli mä hain lääkikseen 4 kertaa, siihen meni 3 vuotta mun elämästä, mitkä mä dokumentoin mun YouTube-kanavalle. Mä oon kattonut ton videon nyt uudestaan ja mulla on tosi paljon sanottavaa siitä ja mä toivon, että tää on hyödyllinen kaikille ja mielenkiintoinen, että mitä mä nyt ajattelen siitä, mitä mä sanoin siinä videossa ja mitä fiiliksiä mun silloin oli, että olinko mä oikeassa vai olinko mä väärässä. Ensinnäkin ihan pakko aloittaa siitä, että on tosi surrealistista katsoa tota videota. Musta tuntuu, että tossa on ihan eri Hanna, ketä mä katon. Mut sit toisaalta mä pystyn niin helposti palaamaan tohon hetkeen, koska ensinnäkin siitä on vaan vuosi ja toinen toi oli tosi iso hetki mun elämässä. Mä muistan vaan, että mä ajattelin sitä, että mä en voi enää tehdä tälle tulokselle yhtään mitään. Mä en pysty muuttamaan tätä tulosta, vaikka mä mitä tekisin. Et ainoa asia, mihin mä pystyn tällä hetkellä vaikuttaa, on se, että miten mä annan tämän tuloksen vaikuttaa muhun. Mä päätin, että mä haluan ottaa tän nyt positiivisen kautta, ja mä haluan nyt ajatella, että okei, mitä uusia ovia mun elämässä on aukeutunut, enkä sitä, että mitä on sulkeutunut. Mut rehellisesti sanottuna, eka kerta kun mä oikeesti, aidosti, ja tosissani mietin kauppista, oli se, kun mä tajusin, että mä en päässyt lääkikseen. Siinä vaiheessa, kun mä sain sen tuloksen niistä pääsykokeista, niin siinä oli 2 viikkoa välissä, ennen kuin mä sitten kuvasin tämän videon, mikä vuosi sitten on julkaissut. Mulla oli aikaa miettiä, että okei, mä oon menossa kauppikseen, mä oon saanut sinne paikan, mä aion ottaa sen vastaan ensinnäkin, ja että mä aion nyt lopettaa tämän hakemisen. Että tää on mun viimeinen kerta, mä en pysty tähän enää. Mä olin se, että okei, nyt se on vaan niinku mentävä ja kokeiltava, että ei tässä enää auta mikään muu. Sitten siirrytään tähän vaiheeseen videota, missä mä kerron, että miksi kauppis. Valitsin kauppikseen sen takia, koska mä en halunnut mitään biolääketieteet, biokemiaa tai sairaanhoitajaa tai ensiapuhoitajaa tai niinku mitään lääketieteeseen tai hoitoaloihin liittyvää, koska se olisi liipannut liian läheltä. Musta tuntuu, että sit mulla olisi ollut koko ajan kasvojen eestä se, että susta ei tullut lääkäri, nyt sä joudut tyytymään tähän johonkin toiseen hommaan. Ja mä oon edelleen samaa mieltä itteni kanssa. Mä olin oikeassa, että se olisi vaan tuntunut, että isku vasten kasvoja joka päivä, kun sä tajut, että tää on melkein, mutta ei ole se, mitä mä oikeasti halusin. Et nyt kun mä oon ollut tuolla kauppatieteissä, niin mä oon saanut ihan eri suunnan mun elämälle. Mä oon pystynyt vaan keskittyä siihen, että tää on nyt se, niin kun, tää on se polku, minkä mä oon valinnut. Ja mä niin kun löydän täältä semmosia asioita, mitkä mua kiinnostaa. Ja mä oon löytänyt ihan sikana semmoset, mistä mä oon tosi intohimoinen, missä mä oon hyvä ja mitä mä oon tykännyt tehdä ja oppia. Ja musta on ihana oppia tällaisia uusia asioita, mistä mulla ei aikaisemmin ollut yhtään mitään hajuakaan. Mun mielenterveyden ja hengen niin kuin, takia mun on pakko nyt siirtää katse johonkin uuteen ja olla avoimin mieli ja antaa mahdollisuus sille kauppikselle ja löytää sieltä just sellaiset opinnot ja ura, mikä mua kiinnostaa. Ja mä oon aivan varma, että tuun sen löytää sieltä. Ja mä oon löytänyt uusia haasteita, mä oon löytänyt uusia unelmia, mä oon löytänyt uusia asioita, mikä mua kiinnostaa, mitä mä siis ikin maailmassa uskonut, että mua kiinnostaa. Esimerkiksi joku yritysjuridiikka. Mä en ikinä ole ajatellut, että mua kiinnostus laki. Ja en mä olisi sitä tiennyt, jos mä en olisi vaan kokeillut, kun käynyt perusopintoja. Ja siihen on kuulunut vähän sen tätä niin kuin oikeusjärjestystä. Niin sit siinä oli se, että hei, mä tykkään tästä, opiskelen tätä lisää. Niin en mä olisi sitä löytänyt, ellei mä olisi tullut kauppikseen. Ja markkinointi edelleenkin on mun mielestä mielenkiintoista. Se oli mulle mielenkiintoista ennen kuin mä tulin tänne. Ja nyt kun mä oon sitä oikeasti opiskellut ja tiedän, mitä se oikeasti on täällä yliopistossa, niin mä oon edelleenkin sitä mieltä, että se on tosi mielenkiintoinen. Mä aion hakea sen mun pääaineeksi. Toki on ollut ikävä esimerkiksi fysiikan ja biologian lukemista. Mä tykkäsin niistä, mä oon hyvä niissä. Ja tietenkään niitä ei kaupuksessa lueta. Toki voisin ottaa sivuaineeksi vaikka fysiikkaa, biologiaa. Mutta sitten kun miettii, niin niillä ei ole mitään hyötyä mun uralle. Ei ole mitään hyötyä sille, mitä mä opiskelen tällä hetkellä. Ja vielä kaiken lisäksi, niin mulla on itse kauppatieteissä jo niin paljon semmosia kursseja ja asioita, mitä mä haluan oppia ja lukea ja tehdä.
että mulle ei riitä opintopisteet siihen. Eli mulla on enemmän asioita, mikä mua kiinnostaa pelkässä kauppatieteessä, kuin mitä mun koko tutkintoa mahtuu ees opiskeltua. Eli mä en ehdi opiskella kaikkea, mitä mä haluan. Tuntuis vaan tyhmältä käyttää aikaa johonkin, mikä ei sit kuulu tähän. Että mä voin sitten niinku vapaa-ajana lukea vaikka jotain biologiaa tai fyssaa. Siis aina puhutaan siitä, tai mä oon saanut tosi paljon viestejä siitä, että joku on hakenut 4 kertaa, 5 kertaa, 6 kertaa, 7-8 kertaa ja päässyt sille viimeisellä kerralla sisään. Ja vaikka se on niinku tosi huikeeta ja mä niinku ihailen, että kuinka joku ihminen jaksaa hakea ja semmoisten ihmisten mun mielestä kuuluukin päästä lääkikseen. Mutta mä en vaan oo niinku... Mä oon sitä mieltä, että se päätös, minkä mä tein tuolloin vuosi sitten, että mä lopetan hakemisen lääkikseen ja tuon kauppikseen, on mun elämäni parhaita päätöksiä. Mutta toisaalta mä en kadu yhtäkään vuotta, en yhtäkään kuukautta, en yhtäkään sekuntia, mitä mä käytin ton unelman tavoittelemiseen. Mä en niinku, vaikka se, että mä hain 4 kertaa ja 3 vuotta mun elämästä käytin tuohon hakemiseen, ja että se ei tavallaan ei johtanut mihinkään, niin mä en siltikään en muuttaisi sitä. Joskus mä ajattelen, että mun elämä on mennyt hukkaan, että mun vuodet meni ihan hukkaan, koska mä vaan luin, ja ei mulla ei oikeastaan mun elämässä tapahtunut hirveästi mitään muuta kuin se, että mä yritin päästä kouluun ja kävin töissä. Mut ne vuodet, ne opetti mulle niin paljon, siis niin paljon, ihan pelkästään sitä, mitä mä opiskelin ja sit kaikkea muuta, ja mä ylitin itteni. Mä onnistuin siinä, että mä onnistuin siinä mielessä, että mä luin ihan tosi paljon, ja mä pistin tosi paljon aikaa ja energiaa ja niinku oikeesti itteni likoon ihan täysillä mun unelman takia. Ja mun mielestä se on tosi hieno saavutus ihan itsessäänkin se, että mä oikeesti tein sen. Mulla oli unelma ja mä tavoittelin ja annoin kaikkeni sille. Ja se, että en mä ois päässyt tänne kouluun, jos mä en ois opiskellut. Ne 3 L mahdollisti mulle sen, että mä pääsin tänne Tampereen kauppatieteisiin. Ja jos mä en ois opiskellut noita 3 vuotta, niin mä en ois tässä tällä hetkellä. Mä en ois tavannut noita ihania ihmisiä, ketä mä oon tavannut ja ketkä on mulle niin läheisiä. Mä en ois saanut tätä kaikkea, jos mä en ois epäonnistunut. Ja jos mä en ois päättänyt, että nyt mä teen tässä jotain positiivista. Mun mielestä mä onnistuin myös siinä mielessä, että joo, että se kova duuni, mitä mä tein, niin se ei mennyt hukkaan. Se ei vaan osoittautunut itteensä sillä tavalla, mitä mä luulin. Mutta se onkin tärkeet elämässä, että sun pitää niinku pitää avoimet silmät ja katsoa, mihin elämä sua vie, koska et sä voi ikin tietää, että mitä jos se juttu onkin, missä sä epäonnistut ja mihin sä meet, onkin paras juttu ikinä sun elämälle. Mä en edes pysty kuvailla, kuinka paljon mua harmittaa, että musta ei tule ikinä lääkäriä. Ja että kuinka iso unelma se oli. Ja että kuinka pahalta se tuntuu, että se ei tule onnistuu. Toivoisin, että mä voisin tälleen vuosi sitten tulevaisuudesta nyt hypätä sinne ja sanoa itselleni, että Hanna, tää on niinku hyvä päätös, että tää oikeesti tulee viemään sua elämässä niin paljon eteenpäin ja sut olen niin onnellinen ja kiitollinen itsellesi, että sä teit tämän päätöksiä ja uskalsit mennä ja lopettaa ja kokeilla jotain muuta. Ja sit kaiken lisäksi mä vielä valehtelin tuossa lopussa. Mulla on nyt aika onnellinen olo. Mä oon ihan tyytyväinen tähän, missä mä nyt oon. Mä en ollut onnellinen tolla. En lähimaillakaan. Mä en ollut onnellinen. Toi elämäntilanne, missä mä olin, mikä päättyi tohon videoon, oli niinku... Se oli niin sanoin kuvailemattoman vaikeeta. Mä uhrasin tosi paljon sen eteen, että mä niinku teen sen duunin. Se, että sit se ei onnistunut, kun mä menin jonnekin ihan... No sit mä menen Tampereen kauppatieteeseen, mulla ei ole mitään hajukaan, mitä kauppatieteet on. Miten mä voin olla onnellinen tällaisessa tilanteessa, kun mä oon just epäonnistunut, saanut sen ihan tosi kovan iskun rintaan. Ja sit sun pitää vaan niinku kerää itse ja jatkaa vaan eteenpäin, koska sä oot muuttamassa Tampereelle Helsingistä ja meet kauppatieteeseen yhtäkkiä. Mä en tiennyt mitä odottaa. Et ainoastaan sitten, kun orientoivat oli ohi ja alkoi pyöriä se perusarki ekassa periodissa, kun kävi kursseja, kävi opiskelijatapahtumissa, tutustui ihmisiin, niin vasta siinä vaiheessa mä tajusin, että okei, nyt mä oon onnellinen, nyt tää on se, mitä mä oikeasti haluan. Että tää on oikeasti tosi siistiä ja täällä on tosi paljon asioita, mikä mua kiinnostaa, mutta okei, on paljon asioita, mitkä ei kiinnosta, mutta se on ihan fine, koska niitä asioita, mitkä mua kiinnostaa, niin mä voin keskittyä niihin, koska tää on yliopisto. Mun ei tarvi opiskella jotain, mitä mä en halua. Tää vuosi, mikä mulla on ollut, on mun elämäni parhaimpia vuosia. Mä
mä en niinku, mä voin edes kuvitella, että mulla olisi se mahdollisuus, että mä en olisi tässä tällä hetkellä. Mä toivon, että tämä video oli teille hyödyllinen. Mä toivon, että ihmiset, jotka on ollut samassa tilanteessa kuin minä, pystyy samaistumaan tähän. Ja teille erityisesti, jotka olette nyt samassa tilanteessa, missä mä olin vuosi sitten, niin oikeasti se tulee parantumaan. Pitäkää oikeasti vain avoin mieli. Mä oon ihan hiton onnellinen ja tyytyväinen, en mä malta odottaa tokaa vuotta koulussa. Kaikki, jotka tulee Tampereelle opiskelemaan, tervetuloa. Tää on aivan ihana opiskelijakaupunki. Ja mä toivon, että te viihdytte täällä ihan yhtä hyvin kuin mitä mä oon viihtynyt tän vuoden. Tästä alkaakin mun back to school videot. Kuulostaa tosi hölmöltä, mut ei ne oikeesti oo back to schoolia. Mut sen liittyviä. Mä aion tehdä videoita liittyen korkeakouluopiskeluun, kauppikseen, opiskelijaelämään ja kaikkeen siltä väliltä ja sit ihan perusblogejakin. Joten jos te haluatte nähdä sellaista sisältöä, niin hei, tilatkaa mun kanava ja toivottavasti tykkäsitte ja me nähdään sit ensi videossa. Moi moi!